matkan päätös alkaa huipentua ihan kohta, että ei ole kuin kilometrin verran suunnilleen, niin sillä sitten, että ja kiva reissu tosiaan oli. Onko siinä joku leveähkö kuljetus siinä? Ei se ollutkaan kuljetusta, vaan se oli tommonen noin leveähkö peräkärri, että semmoset varoitusvalot siinä oli vähän niinku varoittamassa, niin kuin se pitäisi olla, kun on tommonen leveä auto ja sen sellaista. Räsäsen puutavaran liike eli parla on siinä ja kantolan rengas on siellä. Joo. Ja kohta tosiaan ohitetaan se meidän lähikauppa. S-Market, eli siellä se näkyy. Siellä S-Market. Jeps, mutta ei tässä, että reissu takana ja hyvin meni ja jatkellaan tässä harjoituksia.